Johanna vauhtiin Suomen paikka 55-84 ja luonnollisesti aletaan tässä ARS. Ulkoradalta aloitti erittäin hyvin Kankaanpään seudun Leisku. Jyväskylän kenttä on tässä vaiheessa kakkosena. Toiset viestivien matkaan. Ja nyt on Jyväskylän kärjessä. Siellä viestiä tuo Julius Toivo. Ja kakkosena tässä vaiheessa Kankaanpään seudun Eero. Ja kolmantena Närkilän pojat Kalle Mäenpää. Kolmannen viestivien matkaan IKU Kankaanpää Karkkila Helsinki. Jyväskylän viestiä vie Miska Sundberg. Hankkurit matkaan Jyväskylä. Ja aivan kakkosena tuli Närkilän pojat sekä Kankaanpään seudun Leiska, mutta Jyväskylän kenttäurheilijat tulee tässä viestissä Suomen mestaruuteen 54.05 päivänä aika ja kakkoseksi Kankaanpään seudun Leiska.